hetkestä aikaa kisat. Tänään kyllä pitää yrittää voittaa. Ja Asu on täydellinen, niin kuin aina. Sähän oot Elina hyvällä tuulella. Mä laitoin sulle siihen hyvää aamupalaa, niin jaksat sitten mennä kisoihin. Joo, kiitti. Onks äiti tai iskä soittanut? Ei oo soittanut kyllä ainakaan mulle. Niittenhän piti tänään palata kotiin ja tulla kattoo kisoja. Niin kai. Ehkä sä voisit soittaa heille ja kysyä, että viivästyykö heidän lento tai jotain. Okei, mä yritän soittaa. Iskä? Haloo? Moi Elina. Mihin aikaan tuutte tulos kotiin? Mulla on tänään ne kilpailut. Mä menen ekaa kertaa niihin kanssa sen uuden hepan Alin kanssa. Meillä tuli ihan kauhea hätätilanne täällä töissä. Oli pakko jäädä vielä, ei päästy lähtemään eilisellä lennolla. Yritetään tulla mahdollisimman pian. Mut teidän pitää tulla kattoo niitä mun kisoja. Nyt ei kyllä valitettavasti päästä sinne. Me korvataan tää jotenkin sulle. No okei. Noniin, moikka! Elina, sun ruoka! Mä en halua mitään tyhmää aamupalaa! Ei taida olla vanhemmat tulossa. Jemina, nosta enemmän, se tippuu. No sori, mä yritän. Hei, toi tulee vasta siinä 80 sentin luokassa. Meillä on joku pienempiäkin luokkia, joten viekää se pois. Voi jestas. No niin, nyt on esterata tehty ja tunnin päästä alkaa ekaluokka. Kuka haluaisi ottaa noissa kisoissa aikaa? Mä voin vaikka ottaa aikaa. Se ei vaadi paljoa. Okei, eli aloitat ottamaan aikaa sitten, kun sen hevosen etujalat irtoaa maasta, kun se hyppää ekaa estettä, ja sitten kun sen etujalat osuu maahan vikalesteellä. Okei, pitäisi olla ihan yksinkertaista. Mä voin olla siinä Villan kanssa apuna. Joo, hyvä. Kentälle tarvitaankin kaksi tyyppiä, koska toisen pitää olla sitten valmiina aina nostamaan este, jos hevonen pudottaa. Mä voin vaikka vahtia verryttelyä maneesissa. Noni, hyvä. Ja mä oon sitten kisojen kuuluttaja ja Anni ottaa tulokset ylös jokaiselta ratsukolta. Missä Anni nyt on? Se on varmaan ottaa noita ekan luokan kisaajia vastaan, kun siinä luokassa menee semmosia, jotka ei ole ikinä ennen ollut kilpailuissa, niin niitä pitää auttaa, joten eiköhän mekin mennä. Mä voisin kyllä mennä siivoamaan karsinoita Jeminankaan, kun niitä ei kukaan tänään vielä siivonnut. Noni, mahtavaa. Eli niitä ei tarvi sitten hoitaa kisojen jälkeen. Jep, mennään Jemina. Miksi ärrytty taas vältetty? Elina näyttää olevan vähän huono päivä. Jep, onneksi mun ei tarvi kisata sitä vastaan. Elinasta puheen ollen, mä näin viimeinen yhtä unta. Millaista? No jos haetaan kottarit ja mennään siivoamaan karsinoita, niin mä kerron sulle sitten siellä. En mä tässä viitti. Joo, okei. Okay. No niin, Milla. Millaista unta sä näit? Mä näin unta, että joku... Venä hetki. No niin, se lähti. Mä en ole varma, liittyykö se uni näihin kisoihin, mutta mä näin, että joku tyyppi ratsasti hevosella ja tippui esteen päälle. Okei, no kuka se voisi olla? No mä en nähnyt kasvoja, mutta sillä oli ainakin jotain punaista päällä, joten ehkä se voisi olla Elina tai Roosa. Toivottavasti Elina. Ai sä toivot, että Elina tippuisi hevosen selästä? No jos pitäisi valita, että kumpi noista kahdesta tippuisi, niin kyllä mä haluaisin, että Elina olisi se. Mä toivoisin, että kumpikaan ei tippuisi. No joo, totta, mutta kyllä mä silti ehkä Inan haluaisin, että Elina tippuisi. Jemina, et sä voi sanoa noin.
No joo, sori, mä tiedän. Mä silti ehkä Inan haluaisin, että Elina tippuisi. Just, onneksi mä kuulin tän. Aha, hyvä, satat Felixin. Meidän pitääkin just tulla siivoa sen karsina. No mäpä tästä lähden häiritsemästä. Toivottavasti toi ei kuulu, mitä mä sanoin. No, en mä usko. Ihan tylsä, mä vitsit tykkäämään kisoja. Miksei ne voi tulla tänne, että pitää aina olla jossakin. Elina, arvaa mitä? No mitä? Mä kuulin, kun Milla ja se sen kaveri Jemina vai, niin jutteli tuolla ponitallissa ja ne haluaisi, että tippuisit hevosen selästä. No ei yllätä, kun ottaa huomioon, että Ali on ollut sen Jeminan oma hevonen. Mitä? Miksi et sä oot kertonut? No mä sain tietää siitä vasta hetki sitten. En mä oon vaan muistanut kertoa. Ai jaa, no en mä sit ehkä ihmettele niin paljon, minkä takia se Jemina sanoi silloin. Mut onks sul kaikki hyvin? On. Mua vaan jännittää nää vitsin kisot. Kyllä se menee hyvin. Teillähän menee aina hyvin. Niin SNK, mut nää on ekat kisat mulla ja Alilla. No, toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Niin kai sitten. No niin, tervetuloa kaikki tänne Rambon tallin pikkujoulun estekilpailuihin. Voitaisiinkin aloittaa ensimmäisellä luokalla, eli 50 sentin luokalla. Ja ensimmäisenä vuorossa Vilma ja Cash. Ja voitte aloittaa radan. Aika päälle nyt. Ja sitten on mun homma nostaa. Mihin luokkaan te osallistutte? 80. Mä osallistun Alinkaan siihen 80 ja SNK-metriin. Mä menen Bobilla kans siihen 80. Toivotaan, että kaikilla menee hyvin. Jep, mut mä kyllä kannustan eniten Roosaa. Sori Elina ja Siiri. No toi nyt ei ollut mikään yllätys varsinaisesti. Mennään verryttelemään ennen kuin toi ykkösluokka on ohi. Ja aika! Kiitos Vilma ja Cash. Ja seuraavana vuorossa Emmi ja Carlos. Hei, kattokaa mikä tuolta tulee! Hmm? Onko se mitä mä luulen? Ette oo tosissanne. Este! Este! Sitten vaihtakaa suunta. Moikka! Mitä sä täällä teet? Mä kuulin, että täällä on tämmöset pikkukilpailut, niin mä ajattelin tulla käymään. Vaikka mä en enää kyllä kauheasti halua kilpailla, niin mä ajattelin tehdä poikkeuksen, koska no, nää on vaan tämmöset pikkukisat. Ihan superkivaa. Miten teillä on nyt mennyt? Tosi hyvin. Mä en lähde Saksaan, eikä mun tarvi lähteä kilpailemaan enää, paitsi tänne. Jee, mä oikein hypin ilosta. Elina, mihin luokkaan sä osallistut? Tohon seuraavaan 80. Kiva. Paras voittakoon sit vaan. Niinpä, mutta ei liian tosissaan. Joo, ei ei. Ja luokan 50 senttien voittajaksi sijoittui Emmi ja Carlos. Ja kunniakierros oikeaan. Voiko tää mukaan olla 80 senttiä? Näyttää 2 metriltä. Nää näyttää munkin mielestä isolta, vaikka mä oon kyllä hypännyt korkeampaa. Ja mä kun luulin, että päivä voisi enää huonommaksi muuttua. Äsyttääks sua noin paljon, että Aada tuli? No joo, mä en halua, että se voittaa. Sit sun vaan pitää yrittää mennä paremmin. Niin. Seuraavana vuorossa luokka korkeudeltaan 80 senttimetriä ja ensimmäisenä vuorossa Roosa ja Bob. Oi vitsi, olis sittenkin pitänyt mennä 50 senttiin. Toivottavasti Roosa ei nyt tippuisi.
So. No niin, sit uusiksi. Roosa ei tippunut, joten se taitaa olla Elina. Ja Roosalle ja Bobille 4 virhepistettä kiellosta ja seuraavaksi Aada ja Ferro. Kuka toi on? Joku, josta mä tykkään vielä vähemmän kuin susta. Mitä? Mehän sovittiin silloin yöllä. Niin mäkin luulin. Hop hop! No siinä näimme puhtaan ja nopean suorituksen Aadalta ja seuraavaksi Elina ja Ali. Eli jotta mä saan voitettua Aadan, mun täytyy saada puhdas rata ja mennä nopeampaa. No niin Ali, nyt mennään täysiä. Äläkä sä sitten Jemina luule yrittäväs yhtään mitään. Mitä? Niin, kuulit kyllä. No niin, nyt tehdään Ali tiukat kurvit, että me säästään aikaa. Hop hop! Oo, oh, nyt lähtee käsistä. Ai! Onks se kunnossa, Elina? Sä tulit vähän liian jyrkän mutkan. Mä oon kunnossa! Irti mun hevosesta! Sori, mä vaan otin sen kiinni. Tänne se! Mä en tippunut minkään jyrkän mutkan takia, vaan Jemina ja Milla sabotoi mua. Mitä? Siiri kuuli, kuinka ne juonitteli Ponytailissa ennen kisoja, että ne haluis mun tippuvan. Ei pidä paikkaansa! Mäkin kuulin, kun ne supisi jotain Ponytailissa, kun mä hain Ristoa. Mitä ihmettä oikeestikko? Se Jemina varmaan säikäytti ton Alin, että se kieltäisi esteen. Mitä? Ei! Ei tän näin pitänyt mennä!